Tänään mä olisin puhua teille kuudesta ilmaisesta tavasta, miten te voitte boostaa teidän testosteronin tasoja. Ja tää ensimmäinen liittyy siihen, mitä mä teen tälläkin hetkellä. Elikkä mä oon täällä pihalla ilman paitaa nauttimassa auringosta. Ja kuunnelkaa mua, mä voin olla pikkusen biased, mitä tulee auringon saamiseen, koska mun mielestä mitä enemmän me saadaan aurinkoa tai mitä enemmän me siirretään aurinkoa, niin sen parempi. Mä ainakin itse tiedän henkilökohtaisesti, että mitä enemmän mä saan sitä, mitä enemmän mä vietän aikaa siinä, niin sitä parempi mun olo on. Ja tää kaikki alkoi siitä, kun mä asun vielä Suomessa, ja mulla oli aina etenkin syksyt ja talvet iho todella huonossa kunnossa, ja mä huomasin, että ainoa asia, mikä oikeastaan auttoi siihen mun ihoon, oli auringonvalo tai UVP-valo, jossa on niitä lamppuja sun muita, mutta ne ei ikinä oikeastaan antanut mitään muita hyötyjä sitten, ja mä paloin helposti sitten siinä UVP-valossa, kun sitten taas normaalissa auringonvalossa, jopa tämmöisessä lämmössä, missä mä asun tällä hetkellä, niin en hirveän helposti palaa, etenkään kun mulla on ruokavalio kohillaan, koska monet ruuat, mitä me syödään, voi auttaa sitten niin suojelemaan meidän ihoa tuolta auringon aiheuttamalta vauriolta, ja sitten me saadaan siitä enemmän niitä hyötypuolia irti. Mutta kuitenkin, mä muutin sitten jossain kohtaan Suomesta Australiaan, mä asuin siellä joitakin kuukausia, muutin takas Suomeen, ja huomasin sitten oikeastaan saman tien sen heti, että kun mä en saanut riittävästi valoa, niin ei pelkästään niin mun iho mennyt aina huonompaa kuntoon, vaan myöskin mun olotila oli paljon huonompi, ja sitten mun androgeenitasot tuntui, että oli paljon matalemmalla. Toivottavasti tää tuuli ei hirveästi haittaa, mä en tiedä miten hyvin tää suojaa tuolta tuulelta, mutta toivottavasti hyvin. Mun pitää katsoa myöhemmin sitten, tuleeko tää video ulos edes, mutta koitetaan vetää putkeen sitten. Tässä näin. Eli summa summarum, viettäkää aikaa auringossa. Mä sanoisin jopa sitten niinä kuukausina, kun on vähän kylmempi, etenkin jos saatte niin sitä auringonvaloa, koska auringonvalosta me saadaan paljon muitakin hyötyjä kuin sitten pelkästään se D-vitamiini. Te ette saa niitä samoja hyötyjä syömällä pelkästään D-vitamiinia purkista, kuin sitten että saisitte riittävästi auringonvaloa. Eli koittakaa viettää jopa niillä kylmempinä kuukausina vähän aikaa niitä paljalla pinnalla ulkona, jos vaan mahdollista. Ja sitä kautta saatte sitten sitä luonnon omaa D-vitamiinia. Ja näin ollen tämä auringonvalo auttaa sitten muun muassa meitä konversoimaan sitten muun muassa kolesterolia ja sitten testosteroniksi ja näin poispäin. Eli hyvää tavaraa. Ja jos suinkin mahdollista sitten talvella, niin kannattaa ehkä koittaa matkustaa jonnekin aurinkoisempaa ja sitä kautta sitten saada enemmän aurinkoa. Mutta aurinko on yksi isoimmista tekijöistä, millä mä koen, että mä oon saanut parannusta mun androgeenitasoihin. Hyvä. Sitten mulla on tokana tässä listalla meditaatio ja stressinhallinta. Ja mä laitan nämä kaksi asiaa erilleen sen takia, koska meditaatio on yksi semmoinen asia, mitä tosi moni ihminen ei tee. Ja täytyy sanoa itsekin ihan rehellisesti, että monesti on semmoinen harjoitus, mikä on jäänyt mulle pois mun päivärutiineista, koska ei ollut aikaa siihen, vaikka teidän ei tarvitse tehdä kuin 10 minuuttia meditointia päivässä. Ja mä väitän sillä tavalla, että vaikka te menetätte sen 10 minuuttia teidän päivässä, niin tämä hyöty, mitä te saatte meditaatiosta, niin te saatte paljon enemmän asioita aikaiseksi sen ansiosta. Eli se laittaa vähän niinku, te voitte ajatella teidän mielen vähän niinku semmoisena hajamielisenä, pilvisenä taivana, niinku meillä on nyt tällä hetkellä täällä. Eli te ette niinku periaatteessa näe aina sitä aurinkoa sieltä pilven takaa, kun teillä on liikaa ajatuksia, liikaa juttuja teidän päässä, etenkin jos te olette tämmöisiä vähän niinku ylivilkkaita, meinaa kamera lähtee lentoon tuossa tuulen mukana, niin kuin meikäläinen, niin se, että te tuotte vähän rauhaa siihen, meditoitte, keskitytte hetki aikaa teidän hengitykseen, ja saatte kirkastettua teidän taivaan, eli teidän mielen tuolta, niin se tulee auttaa teitä elämässä monella tavalla, ei pelkästään testosteronitasojen optimoimisessa, mutta se myöskin tuo sen todistetusti, tutkitusti, stressihormonitasoja alas, ja aina kun meidän kortisolitasot laskee, ja stressihormonitasojen tarve laskee meidän kehossa, koska kyllä meillä on niillekin tarvetta meidän kehossa tiettyyn pisteeseen asti, niin meidän keho voi keskittyä sitten enemmän näihin androgeeneihin, eli anabolisiin hormoneihin, kuten testosteronituotantoon, sen kortisolin sijasta. Eli meditaatio ja sitten stressihallinta ylipäätään, että chilli elämäntapa, ja sitten ette treenaa liikaa, yritätte hakeutua sellaisiin tilanteisiin, mitkä ei hirveästi stressaa teitä, niin se luultavimmin tulee auttaa teitä myöskin teidän hormonitasojen optimoinnissa. Pitää kuitenkin mielessä se, että testosteroni on vain yksi hormoni meidän kehossa, ja näin ollen me ei voida paikata niitä kaikkia ongelmia vaan sille, että me korjataan vaan meidän testosteronitasot. Moni näistä asioista, mistä mä puhun, niin ne ylipäätään korjaa hormonitasoja meidän kehossa yleistä hyvinvointia. Eli hyvinvoiva mieskeho on semmoinen, mikä pystyy lisääntymään, ja meillä on hyvät energiatasot ja me ollaan vahvoja ja aggressiivisia, hyvällä tavalla aggressiivisia. Hyvä. Mä yritän olla paasaamatta liikaa näistä mistä aiheista. Mä en ole mistään näistä kirjoittanut oikeastaan mitään ylös muuta kuin sen aiheen.
Ja mä sanon, mitä mulle tulee siitä asiasta mieleen. Varmaan jää joitain asioita sanomatta ja näin poispäin, mutta sen takia me voidaan tehdä uusia videoita tulevaisuudessa. Ja sitten kolmantena ilmaisena asiana, miten te voitte optimoida teidän testosteronin tasoja, on ylimääräisen rasvan poltto, etenkin täältä keskivartalolta, mitä mä tässä itsekin yritän tällä hetkellä polttaa pois, kun sitä on nyt kertynyt, koska on yrittänyt vähän massailla, niin kiristellään sitä pois sieltä, koska se vaikuttaa negatiivisesti, etenkin se sisäelinrasva sitten meidän hormonitasapainoon, se vaikuttaa negatiivisesti meidän insuliiniherkkyyteen, ja oikeastaan huono insuliiniherkkyys näkyy sitten etenkin tuolla, jos teillä tuppaa niin keskivartaloon kerääntyä rasvaa, niin se viestii vähän siitä insuliiniherkkyydestä. Ja niin kuin siitä eroon pääseminen auttaa teitä sitten niin kuin parempaa hormoniterveyteen. Ja sitten sekin, että jos meillä on ylimääräistä rasvaa, etenkin taas siellä keskivartalolla, niin meidän keho syntesoi enemmän estrogeenia suhteessa sitten testosteroniin kuin jos meillä on se keskivartalo hallussa. Ja jokaiselle miehellään se optimi, rasvaprosentti, body fat set pointti on vähän eri. Mutta mä oon eri mieltä siitä, kun joku sanoo, että se on täysin geneettinen juttu, että missä rasvaprosentissa meillä on niinku paras hormoniterveys. Mun mielestä se kertoo siitä, että mitä matalammassa rasvaprosentissa teillä on edelleenkin hyvä hormoniterveys, niin se kertoo siitä, että teillä on hyvä insuliiniherkkyys ja te syötte riittävästi ja monipuolisesti. Eli meillä on tärkeää, että meidän keho ei missään kohtaa niinku luule, että se on hätätilassa, että se ei saa riittävästi rasvaa. Rasvaa tai muita ravintoaineita, proteiiniakin tiettyyn pisteen asti, liika proteiinista voi olla haittaa, mutta ei mennä siihen. Hiilihydraatit, jotka auttaa stressihallinnassa, tosi tärkeää, että saadaan riittävästi. Sitten puhutaan mikroravinteista, kivenäisaineista, että saadaan riittävästi niitä. Tosi tärkeässä osassa, että meillä on monipuolinen ruokavalio, mutta se ei oikeastaan tähän videoon sovi, johtuen siitä, että semmoinen optimaalinen ruokavalio testosteronitasojen optimoimiseen, jos ei puhuta ihan vaan kalorimäärästä, ettei yleensyä, ettei ole ylipainoisia ja näin poispäin, niin se ei välttämättä ole se halvin ruokavalio. Jos te haluatte nähdä testosteronitasojen optimoiman ruokavalio, minkälaisia ruokia mä suostelen syömään, että saatte sitä optimoitua, niin mä voin tehdä siitä erillisen videoon, mutta varoituksen sanana, siinä ei ole mietitty välttämättä sen kannalta, että mikä on kaikista halvin ruoanlähde, mutta ei myöskään mikä on kallein, vaan mikä on semmoinen hyvä hintalaatusuhteelta ja näin poispäin. Niin mä voin tehdä siitä erillisen videon, eli keskivartalon lihavuudesta eroon. Se auttaa varmasti. Sitten neljäntenä mulla on ilmaisena tapana, miten te voitte boostaa teidän testosteronitasoja, on matalan intensiteetin harjoittelu. Ja mitä mä tarkoitan matalan intensiteetin harjoittelulla, on kaikki hyötyliikunta, mitä teette päiväaikana. Että jos mä tuun tänne pihalle, mä putsaan vaikka allasta. Mä tuun vaikka harvoin noita lehtiä tai mitä noi on noi, mitä tosta puusta tippuu, en tiedä. Karoppeja, mä en tiedä mikä se englanniksi. Ei, suomeksi on englanniksi, suomeksi. Anyway, niin noita noita, niin kaikki tämmöinen mitä mä teen tässä näin. Ja sitten niin ylipäätään, että me saadaan askelia päivässä. On huomattu ainakin yhdessä tutkimuksessa, että mitä enemmän me saadaan niitä askelia päivän aikana, niin sitä korkeammalla meillä on myös ollut meidän testosteronin tasot. Ja tämä auttaa itse asiassa tuon edellisen pointin kanssa, eli tuon ylimääräisen rasvanpolton kanssa. Et vaikka mä pyrinkin suurimman osan päivästä menemään, että mun keho kävisi niin sanotusti sokeriaineenvaihdunnalla, koska se on insuliiniherkkyydelle parempi, niin tuommoinen matala sykkeinen harjoittelu, kun meidän syke ei nouse liian ylös, niin se pitää meidän pääasiallisena energialähteenä se suoritus aikana rasvan. Eli periaatteessa joo, me voidaan samaaikaisesti polttaa rasvaa ilman, että me poltetaan kaikkia meidän lihasta glykogeenivarastoja pois ja stressataan meidän kehoa liikaa. Ja näin ollen se rasvan polttu ei ole niin sanottu sen lihaksen kasvatuksen tai ylläpitämisen tiellä. Ja se ei nosta meidän stressihormonitasoja, mitkä vaikuttaa sitten negatiivisesti testosteronitasoihin. Ja onkin huomattu, että oikeastaan mitä enemmän te saatte askelia päivässä, eli tämmöistä stressaamatonta aktiviteettia, niin sitä korkeammalla teillä on myös testosteronitasot. Mä sanoisin, että kannattaa pyrkiä 10 000 askelta joka ikinen päivä tai enemmän. Mutta älkää ottako liikaa stressiä siitä. Hyvä tapa on ollut semmoinen, että aina kun syötte jotain, niin käytte kävelyllä. Se on huomattu, että se toimii paremmin kuin monet noin diabeteslääkkeet verensokerihallinnassa. Eli insuliiniherkkyyden optimoimisessa. Mä puhun paljon insuliiniherkkyydestä, koska se insuliiniherkkyys on erittäin, erittäin tärkeässä osassa, kun me puhutaan meidän yleisestä hormoniterveydestä. Muistakaa, että me ei voida korjata sitä testosteroniongelmaa lyömällä vaan niinku piikkiä testosteronia meidän olkapäähän ja kas kummaa. Kaikki meidän ongelmat katoo, kun se matala testosteroni sieltä, tai ei optimaalinen testosteronin taso, niin sillä on syynsä. Sillä on syynsä, minkä takia se on. Ja teidän pitää korjata se ongelma sieltä, jos te olette olleet optimaalisesti myös terveellisiä. Sen takia niin joku korvaushoito harvemmin on pitkässä juoksussa oikeastaan minkäänlainen ratkaisu.
Joissain tapauksissa siitä voi olla apua, mutta mä sanoisin, että viimeiseen asti kannattaa välttää sitä. Hyvä. Sitten päästään matalan intensiteetin harjoittelusta seuraavaan ilmaiseen tapaan boostatteen testosteronitasoja. Ja tää on korkean intensiteetin harjoittelu ja voittaminen. Okei. Nyt ihmettelee, että okei, korkean intensiteetin harjoittelu. Jokainen meistä tietää, että harjoittelusta saadaan, tai ehkä ei jokainen, me saadaan harjoittelusta, etenkin kovasta intensiivistä harjoittelusta lähellä failureita treenatessa, vaikka niin kuin kuntosaliharjoittelu, perusvoimaharjoittelu, niin me saadaan siitä akuutti boosti meidän testosteronitasoihin. Okei, sit porukkaa heti sillä tavalla, okei, mä teen pelkkiä maastavetoja ja kyykkyjä, mä teen niitä 3 kertaa päivässä ja mun testosteronitasot pysyy ihan niin kuin katossa tuolla. Ei. Kun me halutaan saada meidän kehoon mahdollisimman nopeasti myös siihen tasapainotilaan, stressittömään tasapainotilaan. Eli menkää salille, treenatkaa intensiivisesti, hankkikaa sieltä se stimulaatio, treenatte yhden sarjan failureen mielellään, koska kaikki sen jälkeen on ylimääräistä stressiä teidän keholle. Okei, te saatte vähän lisästimulaatiota siitä, mutta myös haastatte teidän kehon palautumiskapasiteettia, mikä taistelee teidän omaa hormonitoimintaa vastaan. Eli periaatteessa jopa meillä naturaalikavereilla, antakaa niiden hormonien tehdä se työ. Tai okei, teidän itse pitää tehdä se työ antamalla se riittävä stimulaatio, mutta älkää tehkö enempää mitä teidän tarvii. Antakaa teidän terveiden hormonitasojen kasvattaa se lihasmassa teille. Ei se toimi mitenkään eri tavalla meillä, kun ollaan avustetulla nostajilla. Okei, ne voi ottaa purkista niin paljon testosteronia kuin ne haluaa, mutta myöskin meillä naturaaleilla, jos meillä on enemmän testosteronia käytössä ja vähemmän stressihormoneita, mitä vastaan me kamppaillaan siinä liiaksi kasvatuksessa, niin sitten me päästään parempiin tuloksiin. Ja se ei aina välttämättä tarkoita sitä, että meidän pitää tehdä enemmän. Mutta menkää salille voittamaan. Ja mitä me tarkoitan tällä voittamiselle? Me ollaan huomattu, että kun me voitetaan niin sanotusti elämässä, ja elämässä, sen takia vaikka joku kamppailu-urheilu, että me kamppaillaan jonkun kanssa ja voitetaan se, niin me saadaan siitä semmoinen pieni boosti meidän testosteronitasoon. Mutta sama soimii tuolla kuntosalilla. Jos teillä on tavoitteena saada 100 kiloa penkistä, ja te menette salille, ja te laitte ekaa kertaa 100 kiloa penkkiä, oho, te saattekin siellä 15, niin mitä luulette, että se tekee teidän niin, itseluottamukselle, ja kehon sisäisesti myöskin teidän hormonitasoille? Positiivinen vaikutus. Ja jos te suunnittelette teidän treeniohjelman niin hyvin, niin teillä on aina jokaisessa treenissä, minkä te teette, jotain voitettavaa. Okei, sä et välttämättä jokaisessa liikkeessä pysty ikinä tekemään niin kuin sun niin kuin personal rekordia, mutta se ei haittaa. Sä voit tehdä seuraavassa liikkeessä. Ja näin ollen sä saat ohjelmoitua sun elämää tämmöisiä asioita, missä sä voitat. Ja siitä on hyvä lähteä sitten, että sä oot voittanut siellä kuntosalilla, sä lähdet sun normiaskareihin tekemään, mitä ikinä sä oot päivän aikana tehdä, ja voitat sitten niissä asioissa. Ja tämän kautta sitten se vaikuttaa pitkässä juoksussa positiivisesti myöskin teidän testosteronitasoihin. Hyvä. Sitten kuudentena ja viimeisenä ilmaisena tapana boostata teidän testosteronitasoja, ja jokainen teistä tiesi, että tää on tulossa. Ja mä puhun unihygieniasta. Kyllä, unihygienia. Eli tämä on semmoinen asia, mitä mä itse pidän, että on varmaan ollut se yksi isoimmista, jos se jopa omalta tavaltaan isonkin asia, millä mä oon niin pidätellyt mun omia androgeenitasoja matalammalla, missä niitä pitäisi olla. Ja se on tuo unihygienia. Mä oon aina ollut vähän luonnostaan semmoinen yölintu. Eli mä tykkään niin tai yöpöllö, miksi se sanotaan? Night owl. Yöpöllö. Mä oon aina vähän pöllö. Mun on ollut vaikeuksia, etenkin nuorempana, kun mä pelasin vähän enemmän videopelejä kuin nytte. Nyt mä oon yrittänyt vähän vähentää. En sen takia mä tykkäisi videopeleistä, mutta sen takia mä voisin viettää enemmän aikaa ulkona, koska niitä on vähän vaikea pelaa tässä pihalla. Edelleenkin pelaan twitch.tv/konna-kanavalla tai sitten joskus ehkä tälläkin kanavalla saatan niitä ruveta pelaamaan. Mutta takaisin videoaiheeseen, eli unihygienia. Menkää ajoissa nukkumaan mielellään samaan aikaan joka päivä. Ja sitten kannattaa välttää etenkin lähellä nukkumaanmenoa niitä päihteitä. Ja etenkin päihteitä, jotka vaikuttaa negatiivisesti meidän REM-unen määrään. Ja siihen pätee kaikki. Siihen on kofeiini, nikotiini, alkoholi, kannabis. Kaikki näistä liikaa käytettynä ja etenkin lähellä nukkumaanmenoa käytettynä vaikuttaa negatiivisesti siihen meidän unenlaatuun. Okei, jotkut näistä aineista saattaa auttaa meitä nukahtamaan. Jotkut niistä saattaa lisätä jopa syvän unen määrää, kuten vaikka kannabis. Mutta se heikentää meidän REM-unen määrää. Minkä takia REM-unen määrä on tärkeä? Eli rapid eye movement on tämä vaihe meidän unessa. Kun me siirrytään syvästä unesta tähän, on se, milloin me nähdään niitä unia. Ja minkä takia tämä on tärkeä, on se, että siinä etenkin REM-unen aikana meidän keho tuottaa kasvuhormonia, muita hormoneita ja myöskin testosteronia. Ja jos me ei saada riittävää REM-unen määrää,
meidän hormonitasot ei tule ikinä olemaan optimaaliset. Mä muistan itse, kun mä asun Espanjassa, kun mulla oli vähän elämäntapa pitkän aikaa, myönnettäköön, vähän semmonen veikkän peikki. Mä heräsin aamulla, mä heitin jointin huuleen, tai oikeastaan mä venin semmoisella vaporaattorilla, mun ei tarvinnut polttaa sitä. Tri-Herb Vaporator, mikä vittu se on? Sorry, kielenkäyttö. Anyways, niin mä huomasin sitten, mä rupesin heräämään aamulla aina väsyneenä, mun piti juoda enemmän ja enemmän kahvia koko ajan. Ja älkää tehkö sitä. Ja jos te haluatte käyttää jotain päihteitä ja näin poispäin, niin pyrkikää siihen pienimpään mahdollisimman määrään, mitä teidän tarvii käyttää. Ja ei mielellään lähemmäs nukkumaan menoa, ja mielellään ei jopa viikoittain. Ja aikansa ja paikkansa varmasti kullakin asialla. En itsekään sano, että en ikinä joisi alkoholia tai polttaisi silloin tällöin harvemmin jointtia, myönnettäköön. Mutta se ei ole semmoinen asia, mitä mä pyrin tekemään edes viikoittain, koska mä tiedän, että sillä on negatiivinen vaikutus meidän unen määrään ja sitä kautta myöskin meidän testosteronin tasoihin. Hyvä! Elikkä, kerran taas nämä vielä. Otetaan tuo lista tuosta, mä näen, mitä mä oon höpöttänytkään tässä. Ensimmäinen, aurinko, riittävä auringonsaanti. Ilmainen tapa saada lisää paremmaksi testosteronin tasoja. Meditaatio ja stressihallinta toisena. Kolmantena ylimääräinen rasvapoltto keskivartalolta. Neljäs, matalan intensiteetin harjoittelu. Mielellään 10 000 tai enemmän askelia päivässä. Tai jotain muuta kevyttä liikuntaa, mikä ei ota stressiä teidän kehossa. Viidentenä, korkea intensiteetin harjoittelu ja voittaminen. Ja sitten viimeisenä, unihygienia. Ja jos te ette ole näistä jotain asiaa optimoinut, niin mä voisin melkein väittää, että kun te otatte sen mukaan teidän ohjelmaan tai niin kuin päivärutiineihin, niin te tuutte huomaamaan sillä positiivisen vaikutuksen teidän kehossa. Ja ainoa asia, mitä ne optimoi, ei tosiaankaan ole testosteronitasot, mutta mun mielestä se on semmoinen hyvä mittari meidän miesterveyden kannalta, että me saadaan meidän androgeenit kuntoon. Ja kukapa meistä ei halusi enempää testosteronia, isompia lihaksia ja vähemmän rasvaa. Mulla ei muuta tällä kertaa, toivottavasti tykkäsitte videosta, jos siellä kysymyksiä. Niin kirjoittakaa alas, mä vastaan mielelläni niihin jopa tämmöisessä videomuodossa, jos tulee semmosia videoita, semmosia kysymyksiä, mihin mun tekee mieli vastaa. Anyways, ensi kertaa, moro!